Siitä vaan kolataan läpi saa. Ja niin paljon herkkua archeria, että tänne vaan. No niin, morjesta, morjesta. Ketkäs tänään on mun seurana täällä? Ota ton grape shotin. Mulla on well made cannon. Ihan välttämättä tarvi. Joo, mä en oo sen täältä näitä. Yks vaihtoehto myöskin aloittaa saman tien vaan sen bombardmentti vaan tykeellä. Niin. Meneekö tykki vaan hukka? Mä tiedän, meitä on kolme ja kaikki ampuu tykkillä, niin me jotain sieltä vaan saatais varmaan. Eikö? Toi ei oo toi alfa, jos se tähtellisin pointti. Sehän on toi main pointti, on se tähtellisin pointti, että juh. Sinne jos pääsis pommittaa jostain, niin se olisi ihan jees. Jep. No, no niin, hyvät naiset ja herrat, pojat ja tytöt, the race is on! The race is on. Niin. The heat is no. on! Nyt pääsette esittämään... nyt pääsette esittämään parastas tuo YouTubessa. Alright. Hei! En lähde. Mistä Aapeli pystyy? Liikku liikku. Kipeä ylös. No mihinkä tää? Jep, täällä vaan. Tuolla. Moro pojat. Täys kaos. Ai te menitte sinne jo. Okei. Okay. Tässä on tää komentaja, menetään sitäkin nyt sitten tässä kun... Ai vittu. Moro moro. He was smart man. No! Ai, tuun kans jäsi vaan. Se heitti. Okei. Okay. Joo, mun yksi kyllä. Hyvä lähti. Mun unitit tunkee tota... rämmiä tuolla just siis tuohon seinään. Mun... Kättä taas. Se jäi vähän nyt hukkaan, mut... Koita tulla täältä vähän selkää. Siitä vaan. Terve kaverit. En lähte karkuun. Mä en puolin, en lähte karkuun. Mitä mä tuon? Mä tuon ne kruus. Spires. Mä oon taas. Toiset vastuuta piirrettä ihan jukkita. Juuri näin. Siitä vaan kolataan läpi saakeli. Ja niin paljon herkkua archeria, että tänne vaan. Otteli strepu aika pieni. Hyvä. Tänne saa. Pakko vähän hiilaa tähän. Lähä. Mongoloidi päät lyömään vähän hiilaa. Palataat! Heippaa. Kaikki vaan. Tule käppö, käppä, käppä. Käppää. Oikean putken lääkintäpiste. Sinne putken lääkintäpiste. Niin. Katsikö me se? Eikö. Melkein. Noniin, sieltä on sitten lääkintäpiste. Ja täältä uutta tyyppiä mukaan sitten. Oikealle. Pojat oikealle. Joo, mä teodostan, mulla on miekkä meidät taistelussa, niin mä autan näitä. Menkää. Joo, mä otan tää supply pisteen täällä. Tulos sinne. Noi, nyt se on napattu. Valtaa oikean käden supply pointti. Mä otan Imperial Archerit. Joo, moi. Incendiarit.
Toinen kaveri. Follow me! Se on ylös. Okei. Okay. Sieltä tuli kiire. Mm. Täällä on ne javelijanit. Päälle vaan. Get into position! Voi nyt tulee herkkuamura archereille. Herkullista Fightmania tarjolla. Unit, assemble! Form up! Form up! Ota siitä säätä. Kukka noit selkää. Selkä D-datista. Mä edes lisääkin siinä. Assisteja tulee vaan perkeä. Kaapataan. Kaapataan. Jep, atuu sinne. Tää menee kyllä nätisti. Unit, assemble! Hattricki. Oi siin. Se oli nope. Oh, secret mode vielä kaikki. Ei oo avaimia vaan. Mä sain. Mut joo, se on. Se oli hyvä matsi. Sanokaa hei hei. Hei hei! No. Hei hei, kiva setä! Hei hei! Hei hei, hei, hei kiva setä! Näin, joo, morjus.